Vain Turun ammattikorkeakoulu tarjoaa ratkaisukeskeistä ja toiminnallisiin menetelmiin painottuvaa työnohjaajakoulutusta. Tässä koulutuksessa opit ratkaisukeskeistä ajattelua ja toiminnallisia luovia työmenetelmiä. Niitä voit soveltaa monissa työelämän tilanteissa. Mä opiskelin pari vuotta työnohjaajaksi Turun ammattikorkeakoulussa ja se oli ihan antoisaa opiskeluaikaa. Työnohjaajana toimiminen alkoi jo tavallaan opintojen aikana, että me tehtiin niitä harjoitteita sekä ryhmälle että yksilöille. Kaikkiaan opiskeltiin noin pari vuotta ja siitä tuli semmoinen 60 opintopistettä. Ja mulle tuli uusi ammatti, työnohjaaja. Opinto-ohjaajan työtä täydentää älyttömän hyvin tämmöinen työnohjaajan koulutus. Sama ohjauksellinen ote jatkuu siinä, mutta nyt vähän toisesta näkökulmasta, eli ei oppilaitoksen koulun näkökulmasta, vaan työelämän näkökulmasta. Ja toisaalta myös, että kun teen muuten nuorten kanssa töitä, niin tässä avautuu mahdollisuus työskennellä aikuisten kanssa. Se, mikä on mun mielestä tärkeää, on se, että saadaan ohjattavalle uutta kipinää, uutta innostusta ja motivaatiota työntekoon. Että hän mieluummin lähtee taas aamulla töihin ja haluaa ratkoa niitä asioita, mitä esille tulee. Koulutuksessa on ollut parasta se mahdollisuus saada haastaa omat ajatusmallinsa ihan uuteen uskoon. Tule mukaan koulutukseemme.